Pikku Kakkosessa on tänään muun muassa Titinallen ja Niksun päivä. Studiossa on Anu. Terve! Nyt ollaankin jo ihan kesän kynnyksellä ja senpä vuoksi kerronkin sulle tänään tarinan Keijukaisesta. Mutta ennen kuin aloitetaan satu, katsotaan kuinka karkeloivat pallerot.
Ja nyt saat kuulla sadun. Oli toukokuu ja aurinko lämmitti lempeästi niittyä, jolla keijut karkeloivat. Keijukaiset viettivät alkukesän aurinkojuhlaa, sillä jos keijut jotakin rakastavat enemmän kuin juhlimista, ne rakastavat juuri taivaan kappaleita, tähtiä, kuuta ja aurinkoa. Juhlia oli jatkettu jo monta päivää ja yksi juhlioista oli nuori Bereniikke Keiju. Bereniikke oli aika itsepäinen tyttö ja tiesi tarkkaan mitä milloinkin halusi. Äkkiä Bereniikken mieleen juolahti omasta mielestä loistava ajatus. Aurinko on niin kaunis ja rakas, että minä haluan kertoa sen sille itse. Ja niin Bereniikke kohosi siivilleen ja lähti lentämään kohti aurinkoa. Muut keijut huusivat sen perään. Bereniikke, älä lennä aurinkoon. Aurinko on kaukaa kaunis, mutta läheltä se haavoittaa pahemmin kuin terävinkään miekka. Mutta Bereniikke ei kuunnellut, vaan jatkoi lentoaan. Kohta saat kuulla, kuinka Bereniikkelle kävi, mutta sitä ennen tavataan Titinalle vieraat. Tervetuloa Titimetsään. Terve! Terve. Vieraina ovat Jamuna ja Susmiitta. Mukana myös Riia, Severi ja Helmi ja tietysti Titinalle. Onko merimiehet valmiina matkalle? Joo. Hyvä, ja sitten mennään airoista kiinni. Souda, souda sukkelaan, aalloilla näin keinutaan. Souda, souda sukkelaan, taas kaikki istuu paikoillaan. Me merimiehinä, hei ho, oomme merellä, hei ho. Yhdessä kun tutkitaan, merimerkit opitaan, hei ho. Hei, katokas, mustia pilviä alkaa sataa. Pitäisikö kiirehtiä? Joo. Ja sitten merimiehet airoista kiinni ja mennään. Hyvä. Souda, souda sukkelaan, aalloilla näin keinutaan. Souda, souda sukkelaan, taas kaikki istuu paikoillaan. Me merimiehinä, hei ho, oomme merellä, hei ho. Yhdessä kun tutkitaan, merimerkit opitaan. Hei ho! Hei, katokaa sukkosmyrsky. Kuinka silloin pitää soutaa? Tosi nopeeta. Hirvittävän nopeasti. No niin, nyt valmiina. Hyvä. Souda, souda sukkelaan, aalloilla näin keinutaan. Souda, souda sukkelaan, taas kaikki istuu paikoillaan. Me merimiehinä, hei ho, oomme merellä, hei ho. Yhdessä kun tutkitaan, merimerkit opitaan. Hei ho! Eihän kastunut jalat. Hienoja merimiehiä. Jamuna ja Susmita, mistä se teidän laulu? Onko se joku Kille ja Kalle vai? Eiku Villi ja Valle. Villi ja Valle. Ketäs ne? Onko ne jotain eläimiä tai poikia vai tyttöjä vai? Poikia. Ihan tosi. Onko teidän kavereita? Ei. Se on vaan nimi. Nimiä. Te olette itse keksinyt semmoisen laulu. Teettekö te paljon itse lauluja? Susmita tekee vähän enemmän. Minkälaisia lauluja te teette? Ei muisteta. Niin, sitten kun niitä tulee, niin niitä tulee. Mutta hei, kuunnellaanko, kun Susmita ja Jamuna laulaa meille laulun siitä. Mitkä se nimet oli? Villi ja Valli ja Velli. Oli Villi ja Valli ja Velli ja siellä mä asustelen. Oli Villi ja Valli ja Velli ja turha mä asustelen. Turha mä asustelen.
Kiitos, hieno laulu. Mitäs oli se masustelu? Ei mikään! Eikö mikä? Eikö se liity yhtään tähän pieneen masuun? Mutta liittyisikö se Titinallin isoon masuun? Liittyisikö? Kiitos, hieno oli. Kaikki tulkaa jumppaamaan, venytellään, vanutaan. Aamujumpan tärkeys on aivan ehdoton. Ylös, alas ja pari hyppyä. Ylös, alas, venytellään käsiä. Ylös, alas ja pari hyppyä. Ylös, alas, venytellään käsiä. Nyt sitkeästi taivutaan vasempaan ja oikeaan. Kädet alas osoittaa, maata koskettaa. Ylös, alas ja pari hyppyä. Ylös, alas, venytellään käsiä. Ylös, alas ja pari hyppyä. Ylös, alas, venytellään käsiä. Nyt nurmikolle istutaan, taaksepäin näin nojataan. Jalkojasi heiluta ja päätä keinuta. Ylös, alas ja pari hyppyä. Ylös, alas, venytellään käsiä. Ylös, alas ja pari hyppyä. Ylös, alas, venytellään käsiä. Hei hei! Heippa! Heippa! Ja nyt jatkuu keijusatu. Bereniikke lensi halki avaruuden, kylmän pimeän avaruuden, mutta vähitellen auringon lämpö lämmitti sitä ja se sai uutta voimaa lentoonsa. Se kiiti kohti aurinkoa ja ennen kuin se huomasi,